Tätä huomas miettiä, että onks tää meidän? Ei, täällä on tosiaan tässä kolme kolme. On se hengissä, kun sä pistin droneet ainakin liikkuu. Joo. Joo, nyt se tarkoittaa mua. Mulla on pointti siihen. Mä laitoin droneet kanssa, mä näyttelen huonoa DPS. Tempesti lähiskannissa. Tullaanko sissä vielä pitkä varmaan? Tulkaa vaan. Erkkiinkö varppu? Joo. Mä taklaan Tempesti. Tempesti yes. No, mutta toi Procurer tosta ensin. Joo, Tempesti se sitten... Tempesti pointis. Joo. Geddoni. Procurer nyt alas. Ottakaa pointti Geddoni. Pointti Geddonissa ei oo. Onks meillä Lauri tota... Kohta on. Meillä linkkeivissä. Ei oo vielä. No Procurer primari vaan. Joo, Procurer nyt alas vaan. Meidät sinne otettiin tyhjäksi. Ei oo pointtia missä. Geddonissa on vielä pointti, mutta se näyttää mutta molemmissa taas pointti hetkellä. Joo, mä joudun varppaa pois. Mä tuun kohta takas. Joo, Geddonissa skräämää. Tempesti ja mä nyt ammutin sitten. Joo, ampukaa Tempesti ensin. Se satuttaa ihan vituusti enemmän kuin se Geddon. No, Tempestillä on neutti. Niillä on molemmilla neutti. Okei. Okay. Mä tarvin varpinin. Puppu. Xeksä, mikä sinne ländäs sinne planeetalle sunkaan? Täällä on Assan pihassa on Kondor ja Enyo. Nopeesti Geddon ei tarvii kohta uue point, mulla on sieltit puolisvälistä. Missä systeemissä oli? Mä olin 4Y. Mä olin 4Y, siis tota 5-C, eli 4Y:stä 3-3 ja sieltä 5-C. Sitten käsin Geddonin noita EC. Joo, EC-dronet Geddonin. Linkit ylhäällä. Pointti Geddonis. Onks molemmat nyt pointissa? Onks Tempesti pointissa? Mulla on Geddonis. Katalysti landas. Onks Tempesti pointissa? Tipahti. Geddonis pointti. Varpini. Ugly Eric. Läpätä toi katalysti ja Enyo nopeesti pois. Tarvii pointti Geddon ihan just. Pakko ottaa range. Katalysti primary, sitten Enyo. Sitten Kondori. Tää lähtee pois. Pointti ja Geddonin. Enyo primary. Onko Erikki varpaa? Joo. Töydy varppaa ulos. Joo. Kondori Enion jälkeen. Mun on pakko ottaa vähän rangee. Pointti ket. Tuolla talous aika. Saatteko te sen Kondori rikki? Mä skrämään. Tuut Kondor. Joo, Kondor primer nyt. Kondori meni. Hyvä. Sitten talos.
talous primary. Point. Sen jälkeen toraksi. Toinen talous mantus. Joo. Smoky, talous primary, secondary on toi toinen toi toraksi. Pääsetkö kaldana pois? En. Älkää ampuko sitä rokia. Smoky on primary. Saatana, minä en nosta enää noita nomeneita, minä kuolen niissä. Ja nyt tuo talous alas. No hiitatka. Kuva sekundari. Toraks. Roky. Smoky boksasta heistä. Noin, sitten Roki. Sen jälkeen Karl. Pitäkää pointit noissa battlesipeissä. Mulla on Roki pointissa, ottakaa cruiserit, ottakaa pointti Karliin ja frigatit pitäkää battlesipit pointissa. Paljon meillä on pointtia? No, uusi primary Enio, uusi primary Enio. Pointti Tempestissä. Enio uusi primary, Enio uusi primary. Pointti Enios. Pointti Enios. Enio on neutettu. Hyvä. Tätä keppiä. Sitten takas toraksi. Toraksin jälkeen Tempesti. No, Tempesti pointti. Tempest primary. Onks Geddoni pointissa? Nyt on. No, Tempesti ei sit ollu. No niin, Geddoni primary. Nyt kaikki pointit Geddoni. No, on siis primary. Pistää 30 kilometrin orbitin näillä omeneilla, niin pystyy pitää pointin tossa Geddonissa koko aika ja tota, sit on helppo lähteä kikeen, jos se rupee neuttailemaan. Sit se tuo kestää. Joo, se Tempesti on edelleenkin lähiskannissa. Sä voi olla, että sitten tuli kapaa, se jos lähelle sen. Jep. Nyt se poistuu lähiskannista. Aika kevyt tankki tossa vehkeessä. Joo, tossa on varmaan tää kolme pleittiä ja EAM. Hyvä, ettei tätä primarissa alkoi. Jep. Ja ne ottaa ainakin mulle. Ja Nerjana tota... Ei kannata hätäillä tolleen. Mietit vaan, että mikä tapahtui, että minkä takia sä tuota kuolit nytte ja miettii se uudestaan sitten, että katsoo, että mitä tapahtui. Joo, minä siis vitsi oli se, siis numero yksi, minulla oli väärin säijätty tuo repperi. Minä pistin sen, niin pistin autorepeatin pois päältä. Aa, joo. Numero kaksi oli se, että niin, minä keskityin tulituksen niin tuohon niin tota siihen mailiin joo, ja niin tota en piitannut siitä niin tota thoraksista, joka teki blasterilla todennäköisesti romaali jälkiä. Joo.
Vittu mikä tankki oikeesti. Jep. Onhan se skrämässä. Kärjeriä. Onko skrämää kellä se? Joo. Se olisikin hieno, kun se MJ deittäis tosta pois. No sillä on nolla speedi koko ajan, että... Täällä on nyt niinku pikkusen olis se skannissa, onks nää ollut koko ajan? No, mut mitä ei oo lähiskannissa? Se on jää... Ah, nyt se palas jäämistä. Nyt on harppyskannissa, lähiskannissa. Valmistautukaa, okei. Ammuta Geddoni. Harpy sekandari. Ei se yrittää pelastaa tuonne. Talo. Joo. Niin yrittää. Hiitatkaa aseet. Harpy sekandari. Harpy puolella. Noin sit harpy. Ottakaa ares pointtii. Ares secondary. Ares primary. Sitten sen jälkeen talvar. Talvar primary. Sitten torax. Sitten rupture. Ottakaa tempesti pointti, tempesti pointti. Tempesti pointti. Torax pointti. Torax primary. Ja nyt pitäkää se tempesti pointissa. Tempestissä voi olla nyt MJD, että laitko skrämää sinne. Toraxi vaan primary. Skrämää tempesti. Tää pelannus oli nyt kyllä vähän paska. Sitten tempesti. Se alkuperäinen yritys. Joo, se on jäämissä nyt. Joo, siinä on siirtankki tällä kertaa. Okei. Okay. Heittäkää lisää squadi vaikka, niin mä voin jäänkeen mukaan ajella sinne. Kun kerkee. Done. Lähetään kohta tuolin takas. Kyllä meidän täytyy kohta lähteä, kun on porukka, jonka tarvii päästä pois. Mä tiedän, kun tuon armor tankki näyttää enemmän. Vähän 50-60 kyllä. Taitaa olla dual tank. Meinaan siinä oli toi shield hardware-efekti ainakin. Joo. Yrittääks sen fiivittää me, että oliko sieltä kärjeriä iskään? En ihmettelis ollenkaan. Mutta siis ne on lossannut tässä jo meidän fleetin verran kamaa. Osprey skannissa lähellä. Ne syöttää meille yksityin sieltä. Sieltä. Bubba Burna Osprey kiinni. Joo. Eikö hei, eikö MJ, eikö tuota, jos tuota MJD, niin se on skrämässä ollut. Aivan. Saadaanko toinen skrämä tohon tempestiin? Mä Ospreykin. Hiitatkaa pyssyt tempestiin. Oli sille jollain muullakin skrämiin. Toinen Osprey skannissa. Ja Smokey on primary tempestin jälkeen. Noin nyt Smokey. Mä otan pointin rokiin. Mitä ihmettä nää luulee tekevänsä oikeesti? Mä tuon yksitellen meille aluksi ja ammuten. Rentteri hero. En vastusta, en vastusta. Oho, mä irrotin vahingossa pointin tosta. Mulla on pointti. Joo. Pidetäänkö sitä tänne tässä puoli tuntia, niin ne tulee lisää. Niin, lopetetaan ampumaan varmaan tulee. Hei, siinä on hirveä luuttaminen jollekin. Ottakaa pointit. Tai toi body kiinni. Ei saa. Ei saa. Okei. Okay. Droneet sisään korjatkaa moduulit ja ladatkaa vehkeet.